Ukrainan rintamalinjat murenevat Venäjän paineen alla. Pakrovskissa venäläiset joukot ovat lähes saartaneet kaupungin, murtautuneet keskustaan etelästä ja jakaneet ukrainalaiset joukot eristyneisiin taskuihin, joissa on pulaa tarvikkeista. Siversk on saaron uhkaama venäläisten vallattua Torsken lännessä ja Liman on myös nyt uhattuna. Kupianskissa käydään kiivaita taisteluita, joissa ukrainalaiset pitävät kiinni yhden huoltotien varassa. Läpimurto Vovchanskissa asettaa sen valtauksen partaalle. Etelässä, tuhottuaan keskeisen sillan Hersonissa, Venäjä keskittää 100–150 000 joukkoa mahdolliseen hyökkäykseen Dniprojoen yli. Chasiv Jarin äskettäinen kaatuminen vahvistaa venäläisten asemia Donbassissa. Reutersin mukaan aukot linjoissa mahdollistavat venäläisten laavavirta etenemiset kaikkialla. Lisäksi ukrainalainen kansanedustaja Anna Skorokhod on raportoinut jopa 400 000 rintamakarkurista Ukrainan armeijassa, johtuen huonoista olosuhteista, korkeista tappioista ja sotilaiden kohtelusta kuin eläiminä. Tilanne on tällä hetkellä Ukrainan kannalta hyvin hankala. Jätä mielipiteesi alle ja muista tykätä videosta sekä seurata kanavaa